睡一门就我被子都没想。咱们俩给你面子。我那个被子，我们能面子给我吗？什么都便利我吗？Joo, hei, mitäkö se... Lähtikö se nyt oikeasta kanssa työtulla? Lähtikö ne laulut suurin piirtein oikeasta? Eikö se lähtee se... Kun se kertsi jälkeen tulee. Joo. Heti. Ja se toinenkin lähtee heti. Niin. Joo, no niin. Niin mä vähän mietinkin. Joo, mutta ei se haittaa. En laulannut sitä. Kyllä mä sytän mukaan, jos sinä tarvitse laulaa.